Huvikuunareilla tämän viikkoiseen markkinaraatiin ovat purjehtineet elinkeinoministeri Mika Lintilä, Taalerin päästrategi Tuomas Komulainen sekä Kauppalehdestä toimittaja Soili Semkina. Hyvää huomenta. Huomenta. Aluksi on pakko kysyä nyt, kun tämä venevero jäi pois ja moottoripyörävero, niin millä tämä korvataan? Siinä yksi haaste lisää puoliväliin riiheen, että kyllä se jollain korvataan. Tässä kun markkinaraadissa ollaan, niin olisiko osinko verotus hyvä tapa? Mä luulen, että tästä verotyöryhmän työstä ei nyt paljon villoja jäänyt puoliväliin riiheen, että ei tule sieltä. Okei. Onko teillä idea, mistä saataisiin? No, esimerkiksi metsälahjan vähennyksen niin kuin otetaan pois, kun se esitettiin tuossa syksyllä. Ja siitä voisi aika monta miljoonaa irrota. No, mä olisin kyllä toiselta puolelta, että kyllä Suomessa tarvitaan enemmänkin niin kuin julkisen sektorin menojen leikkausta ja verotasojen laskemista, jotta me saadaan yrittämiselle mahdollisuus toimia. Palataan varmaan siihen kohtaan. Mm, kyllä. No niin, tästä tuli hyviä. Neuvoja riittää. No, työ- ja elinkeinoministeri esitteli alkuviikosta Suomen suunnitelmia saada tämä amerikkalaisen sähköautojätin Teslan tällainen Eurooppaan sijoittuva uusi akku, valtava akkutehdas Vaasaan. Mitkä ovat Vaasan vahvuudet? Onko tämä realistista? No, tarkoitus olisi saada tämä tehdas Suomeen. Eli kyllä tämä on kansallinen hanke ja siinä on otettu Vaasa sitten oikeastaan niin kuin kärkinimeksi, jolla tätä viedään eteenpäin tätä projektia. Mut nyt on pikkasen lähtenyt mopo keuliin tässä asiassa. Pitää nyt muistaa, että on tieto, että Tesla hakee jossain vaiheessa Euroopasta investointikohdetta tällaiselle gigafactorille. Siihen on ilmoitettu, että on mielenkiintoa. Meillä on kilpakumppaneina Saksan Müncheniä, Hollanti Rotterdam, Lissabon, Portugalista. Eli kyllä tässä on todella kova kilpailu siitä, minnekä he sijoittuu, jos he joskus jonnekin sijoittuu. Nyt eikä nyt vielä heitetä pyyhettä. Ei tietenkään. Kyllä tämä on toisaalta vähän tämä klassinen, että iso kala kannattaa pyytää, vaikka ei saiskaan. Mm. Ja sitten toisaalta se, mikä pitää muistaa, nyt puhutaan vain Teslasta. Tesla on ilmoittanut, että he rakentaa 500 000 sähköautoa. Nyt samaan aikaan Volkswagen ilmoitti, että he rakentaa 3 miljoonaa. Eli tämä koko markkina-alue tulee olemaan huikea iso, että kyllä tässä kannattaa tehdä jo kotiläksyt hyvin. Mä oon siinä mielessä samaa mieltä, että mun mielestä vaikka sitä Teslaa nyt ei tule, niin tässä on koettu semmoinen eräänlainen kansallinen herääminen tähän akkuteknologiaan. Kuitenkin akkuteknologia on sellainen, mikä voi mullistaa energiatuotannon, että kun meillä on siis tuuli- ja aurinkovoiman käytössä ongelma sitä, että sitä ei voi varastoida. Jos se voidaan akkuteknologiaa varastoida, niin sittenhän me ollaan aivan eri skaalassa. Ja tässä on niin valtavat vientipotentiaali, että kyllä siihen kannattaa panostaa, että nyt ilmeisesti VTT ja Lappeenrannan teknillinen yliopistosta vähän kehittää, mutta aika kevyellä vielä mennään Suomessa. Ja Vaasan seutu ilman muuta, sitä kannattaa tuoda esiin. Se on Suomen mittakaavassa ja Euroopankin mittakaavassa aika hieno alue tässä mielessä energiatalouden puolella. Vakon, ABB ja sitten tämä litiumkaivos, mikä on varmasti Teslalle tai muille tärkeässä roolissa. Et siinä mielessä, että tätä vaikka sitä ei tulisikaan Suomeen, niin se mainos, mitä tästä hankkeesta, jos se hoidetaan hyvin tässä vaiheessa, niin ilman muuta kannattaa olla aika aggressiivisesti tässä alussa tuoda sitä esiin ja tuoda sitä kansainväliseen lehdistöön. Niin, kyllä periaatteessa, jos pääsisimme esimerkiksi Teslan shortlistalle, niin se olisi jo iso lottovoitto meille. Ja mä olen ihan täsmälleen samaa mieltä, että niin koko akkuteknologia on sellainen, johon tulee panostaa. Ja toisaalta me ilmoitettiin meidän energiastrategiassa, että niin meillä on 250 000 sähköautoa vuonna 2030. Se vuosi tulee yllättävän näkkiä, eli kyllä meidän pitää niin kuin tämä sähköautolun infra laittaa kyllä kuntoon. Ja jos sitäkin ajatellen, niin tämä on erittäin hyvä avaus siihen. Tosiaan kilpailijoita riittää. Mitkä on Suomen vahvuudet oikeasti pärjätä tällaisella alalla? No, kyllä meillä on tietysti vahvuuksia, mikä tuli esille, oma litiumkaivostoiminta, joka alkaa. Eli vakaa poliittinen tilanne, vaikka välillä tuntuukin, että ei Suomen politiikka niin vakaata ole, mutta kyllä se noiden mineraalien näkövinkkelistä on. Energiaklusteri on meillä Vaasa-alueella verrattain hyvä. Meillä on osaamista, sehän on korkeaa teknologiaa pitkälle viety, että sieltä ne vahvuudet.
toisaalta pitää sanoa, kyllä näitä samoja on paljon kilpakumppaneillakin, mutta kuka pystyy tämän kokonaisuuden parhaiten tarjoamaan, niin se tulee pärjää. Kyllä, esimerkiksi onhan siellä kovia kilpailijoita. Hollannissa on Euroopan, siis Teslan Euroopan pääkonttori, ja siellä ilmeisesti myöskin viimeistellään niitä Euroopan markkinoille tulevia autoja. Kyllä. Sitten taas Saksa, niin kuin mainittu, on kova automaa, ja Espanja ja Portugali voi aurinkovoimaa tarjota, että kyllä kovat on panokset pelissä. Niin mitä, millä niin kuin me paukutetaan henkseleitä siinä vaiheessa, kun näitä investoijia halutaan tänne? Sanotaanko me, että we have this thing called kiky-sopimus nyt, tänne kannattaa tulla? Kyllä he käy hyvin tarkasti läpi. Nythän me ollaan oikeastaan siinä tilanteessa, että me ei tiedetä edes niitä kriteeristöjä, joita Tesla tulee asettamaan. Eli ollaan näin alussa tässä tilanteessa. Me selvitetään nämä, me ollaan yhteyksissä. Ministeri Berner tapasi Teslan johtoa viime viikolla Norjassa. Ja sieltä on tulossa Pohjoismaiden johto tänne meille käymään. Ja he on ilmoittanut, että he ovat kiinnostuneita olemaan mukana kehittämässä suomalaista sähköautoklusteria. Niin kyllä me tietysti käydään tämäkin läpi, että mitä se pitää sisällä. Toisaalta he ovat ilmoittaneet myös sitä, että niin heidän ensisijainen on sitten markkinat, joissa on kehittynyt sähköautokanta. Meillä on noin 700 sähköautoa. Norjassa on 80 000. Joo, Suomen miinus on nimenomaan se, että sähköinfrastruktuuria ei ole kehitetty. Jos me halutaan sähköauto valmistaja tänne, niin mä sanon, että meillä on muuten 2,5 sähköautoa, niin se ei vielä hirveästi pitkälle riitä. Ja sitten muutenkin, jos siihen akkuteknologiaan halutaan panostaa, niin se tarkoittaa myöskin rahallista panostusta. Julkisia. Tässä on hyvä pointti tämä, että jos me mietitään Suomen talouskehitystä, niin Nokian ja sen klusterin syntyminen Suomeen, niin siinä taustalla oli aika paljon se, että avattiin markkinat, luotiin ne edellytykset alkaa sen toimia. Ja tässä mielessä saada se sitten sähköautolla sitä infrakuntoa, kuten mainitsitte, tai muilla toimialoilla tämmöisen regulaation vähentäminen ja markkinoiden avaaminen olisi varmaan hyvä ottaa näissä ajoissa niin kuin liikkeelle. Puhuttiin tuossa vähän investoinneista. Nostetaan nyt esille sellainen asia, että Etlan tuore tutkimus tuo esille, että Viro haastaa meidät toden teolla tässä. Houkuttelee hyvin investointeja. Tässä on koko ajan katsottu Ruotsin suuntaan, mitä sieltä voisi ottaa mallia, mutta investoinnit, valuuko ne nyt tuonne etelän suuntaan, Viroon? Mitä Virosta pitäisi ottaa oppia? En usko, että ne sinällään se Viro on, mutta että kyllä meidän pitää olla sillä tavalla huolestuneita, että tämä meidän perustilanne on, että Suomi on mielenkiintoinen kohde investoida. Eli siinä me kyllä varmasti tarvitaan ihan selkeitä suunnanmuutosta. Toisaalta täytyy sanoa, että kun on paljon tavannut investoijia, yrittäjiä, yrityksiä, edustajia, niin se palaute, mikä tulee tällä hetkellä, on hyvin myönteinen investointien suhteen. Itse uskon, että tänä vuonna tullaan näkemään selkeä investointien lisääntyminen. Se oikeastaan näkyy meidän ministeriön maanantaina julkistamassa PK-barometrissakin, eli kyllä yritykset on lähdössä investoinnin. Tämä Etlan tutkimus, yksi johtopäätös oli, että Suomen nykyiset tutkimus- ja tuotekehitysinvestoinnit ovat eurooppalaista keskitasoa ja Suomi ei näytä erityisen voimakkaasti hakevan edes kilpailuetua innovaatioista. Mistä tällainen johtuu? Joo, täytyy myöskin huomauttaa, että myöskin siis investointitaso on romahtanut, kun verrataan vaikka bruttokansantuotteeseen. Se on erittäin huolestuttava piirre, koska siis se, millä me ollaan saatu 90-luvun laman jälkeen talouskasvu on ollut korkean teknologian, muun muassa Nokia. Ja se vaatii panostusta ja se vaatii tuotekehittelyä. Se on Mä olen lyhyellä tähtäimellä samaa mieltä, että investoinnit on lähdössä liikkeelle Suomessa ja ihan globaalistikin. Mutta kyllä Suomessa tarvittaisiin ehkä tämmöinen yleinen ohjelma tai iskulause siitä, että tehdään yrittämisestä ja omistamisesta niin kuin kannattavaa ja ne edellytykset laitetaan kuntoon. Se, että yritysverotusta se on ollut aika vakaata ja kohtalaisen hyvällä tasolla, mutta sitten työn verotuksessa varmaan olisi syytä miettiä, että kannattaako täällä tehdä töitä ja tulla ulkomailta saada osaavia ihmisiä nyt sitten vaikka Teslan tehtaalle. Ja sitten asettaa se julkisen sektorin menot sellaiselle tasolle, että pystytään se verotaso pitämään kilpailukykyisenä. Et siinä mun mielestä semmoinen, jos me katsotaan Ruotsissa ja Saksassa, mitä aikoinaan on tehty, tai Virossa, niin on siinä
yksi asia, minkä voisi ottaa esiin. Mm. Niin, kyllä itse näen, että kyllä tämä meidän iso ongelma on tämä meidän innovaatiorahoitus. Mm. Että me tarvitaan siihen meidän koko innovaatioketjuun lisää rahoitusta. Niitä on liian paljon leikattu ja se tie on niin käyty loppuun. Ja näen, että puoliväliriihessä meidän on pystyttävä sellaisiin ratkaisuihin, että uudelleen kohdennuksia sitten yritystukien osalta, että kohdennetaan tyyliin tekesille, koska sitä kautta se saadaan sitten valun sinne yrityksille uusiin tuotteisiin. Ja kyllä Suomen menestys tulee olemaan kiinni uusista innovaatioista ja tuotekehityksestä. Mm. Niin vuoden 2011 jälkeen tekesiltä on leikattu 140 miljoonaa euroa, mutta lepääkö meidän innovaatio tämän valtion tuen varassa? Siis mun mielestä sillä on merkitystä. Siis yksittäinen yritys ei voi ottaa samanlaisia riskejä, mitä yhteiskunta voi ottaa. Siinä on aivan erilaiset mittasuhteet. Me voidaan siis yhteiskunnan tasolla rahoittaa riskihankkeita, suuria innovaatioita, mullistuksia, jotka voi sitten poikia tulevaisuudessa paljon hedelmää. Ei yksittäinen yritys siihen kykene. Se on merkittävää. Ja mitä tekesin rahoitukseen tulee, niin tämä hallitushan on leikannut merkittävä määrä. Se on hieno asia, että jos nimenomaan ne leikkaukset perutaan ja tekesille, siis joka innovaatiokehitystä rahoittaa, niin palautetaan rahat. Jos Etlan tutkimus on tuonut esille, että ei edes haeta sitä kilpailuetua sillä, että satsataan innovaatioon, niin onko tämä nyt kyse siitä, että vaikka kuinka pumpattaisiin rahaa, niin onko edes ollut jotain ymmärrystä siitä? Että no kyllä se Etlankin tutkimus aika paljon kilpistyy sitten nimenomaan tähän taloudelliseen tilanteeseen. Eli kyllä me tarvitaan sinne sanotaan 100-200 miljoonaa lisärahoitusta innovaatiopuolelle. Se on aika selkeä. Mehän teetetään OECD:llä myös heiltä raporttia tältä sektorilta. Me saatiin siitä väliraporttia. Siinä nyt ei sinällään se mitään suurta yllättävää ollut, mutta kyllä heidän havainnot oli täsmälleen samoin. Ja toki pitää yritysten myös katsoa peiliin, että siis tässä on laman tai 2008 vuoden jälkeen laskenut yksityisten yritysten panokset, että siis on haettu tulosta karsimalla kustannuksia. Se ei kuitenkaan ole tie tulevaisuuteen, että jos ei panosta nyt, ei korjaa hedelmiä myöhemmin. Mm. Kyllä mä jälleen kerran palaan siihen, että kyllä yritykset investoi mikäli tuotekehitykseen ja muuhunkin, mikä ne katsoo sen, että Suomessa on edellytykset kunnossa. Ja mä oon siinä vähän eri mieltä myös, että ei me julkisella toimilla voida päättää, että ylhäältä käsin päätetään, että panostetaan tuohon toimialaan tai tähän hankkeeseen. Kyllä siihen pitää olla ainakin osa siitä ja iso osa siitä rahoituksesta pitää olla yrityksistä tulevaa. Et tutkimustenkin mukaan niin julkisen sektorin panostukset pitää kohdistaa ehkä tämmöisiin radikaaleihin uusiin investointeihin, todella aika vähän riskialttiisempiin hankkeisiin. Ja sitten ehkä tämmöiset perus- tai muut investoinnit, niin kyllä yritykset hoitaa ne, jos ne verotus ja kilpailukyky on muuten kunnossa. Mm-hmm. No loppuun vielä. Jääkiekko ei ole suomalainen innovaatio, mutta aika kova vientituote taitaa olla tuo NHL, nuori NHL-tähti Patrick Laine, joka tuolla tekee maaleja samaa tahtia melkein kuin Teemu Selänen aikoinaan. Minkälainen vientituote tai käyntikortti ehkä Suomelle tällaiset tähdet on sitten urheilun tai viihteen sarat? Onhan ne tietysti jonkunnäköisiä jäänmurtajia sitten neuvottelutilanteissa, että sillä voi niin kuin small talkin aloittaa, että käydään Kanadassa keskusteluissa Patrick Laineen pistesaldo läpi, mutta ei Patrick Laineilla kiertotaloutta Indonesiaan myydä. Eli se on vähän aina riippuu paikasta. Mä luulen, että noi meidän formulakuskit on kuitenkin maailmanlaajuisesti ne ehkä eniten myyvät tyypit, mutta aina pitää muistaa, että kyllä se itse business on bisnestä, eikä siihen oikeastaan ulkopuoliset tekijät. Totta kai maabrändi on aina tärkeä. Ja loppuun vielä otetaan Markkinaraadin salkku. Katsotaan, miten se on kehittynyt tässä viikon aikana. Oi, hienolta näyttää luvut. Nousua on yli indeksin reilusti. Plussalla ollaan ja katsotaan, mitä kaikkea salkku sisältää. Ja sitten tehdään niin, että Tuomas saa tehdä yhden muutoksen tuohon salkkuun. Eli siellä Comptel tosiaan huikea tuo nousu. Tuomas, mikä on peliliike? Yksi pois ja jotain tilalla. Joo, Comptelista tuli yritysosto, joten siitä hyvät tuotot. Otetaan ne ja poistetaan se ja vaihdetaan se lemminkäiseen. Hyvä. Suomen rakentaminen on lähdössä liikkeelle.